Tämän luennon aiheena on Gaussin pulssi. Ja Gaussin pulssi on tämmöinen Gaussin kellokäyrän muotoinen pulssi aika-alueessa. Ja jos se purin muunnetaan, niin itse asiassa sen muoto säilyy. Eli se on hyvin samannäköinen aika- ja taajuusalueessa. Gaussin pulssilla on sovelluksia erityisesti tietoliikennepuolella, koska se on esimerkiksi kanttipulssiin verrattuna niin huomattavan paljon spektraalitehokkaampi. Jos mä piirrän tähän vastaavan kanttipulssin aika-alueessa ja sitten taajuusalueessa siitä kanttipulssia vastaa sinkki. Sinkkipulssi paimenee huomattavan paljon hitaammin, eli siitä valuu häiriötehoa naapurikaistoille. Tämä on yksi motivaatio, miksi Gaussin pulssia on käytetty. Tämmöisiä gaussisia suodattimia, jotka ottaa kanttipulssin ja ajaa se riittävän monen alipäästä suodattimen läpi ja tuottaa silloin Gaussin pulssi impulssivasteeksi. Niin tämmöisiä on sovelletaan muun muassa GSM-järjestelmässä ja myöskin Bluetooth-järjestelmässä. Ja nyt seuraavaksi meillä olisi tarkoitus johtaa Gaussin pulssin purimuunnos. Ja se, miksi sitä tehdään, niin on, päästään soveltamaan muutamia purimuunnoksen hyödyllisiä ominaisuuksia. Kirjoitetaan tähän ylös, eli otetaan esimerkiksi derivaatan purimuunnos. Purimuunnetaan jonkun signaalin st. Derivaatta, sitä vastasi taajuusalueessa i2pi f:llä kertominen, ja iso s on siis tuon s:n purimuunnos. Sitten on semmoinen kuin duaalisuussääntö. Eli nyt meillä on, jos meillä on tämän iso s:n näköinen signaali aika-alueessa, ja mä tämän purimuunnan, niin siitä tulee tuon pikku s:n näköinen taajuusalueessa. No, tuon Gaussin pulssin purimuuntamiseen tarvitaan myöskin Rayleighin energiakaava. Energiateoreema. Jonkun pulssin energia on, saadaan kun integroidaan aika-alueen yli, st dt, ja vastaavasti jos meillä on purimuunnos, niin sen itseisarvo 4 kertoo tehotiheyden, eli integroimalla tehotiheyden yli, niin saadaan sen pulssin energia. Eli näitä kolmea kaavaa soveltamalla me saadaan nyt purimuunnettua Gaussin pulssi. Eli kirjoitetaan se pulssi, että st oli a exp miinus pi t per t toiseen. Noin. Otetaan tästä derivaattaajan suhteen. Se on a pi miinus 2t t toiseen x miinus pi t per t toiseen. Noin. Ja tätä, jos me katsotaan vähän tarkemmin, niin me voidaan kirjoittaa se ton st:n avulla. Eli siellä on miinus a per a me tarvitaan tuohon noin, eli ryhmitellään uudestaan. Noin. Noin 2t
C, B, sitten on A, exp, minus B, T per T toiseen. Eli tämä on se ST. Eli voidaan kirjoittaa nyt niin, että STn derivaatta on miinus 2 T, 2 pi T, joku yksi per T toiseen, ST. Noin. No, jos palataan katsomaan tuota dualisuuden määritelmää. Nyt meillä on jotain, joka muistuttaa tuota dualisuustapausta. Jos katsotaan, sovelletaan dualisuutta tähän derivaatan Fourierin muunnoskaavaan. Eli derivointihan vastasi i2πfl kertomista. Eli jos mä kerron ja jaan tänne iin, niin nyt täällä on jotain hyvin samantapaista. Ja dualisuuslauseke täällä edellytti merkkiä miinus t. No tossa mulla on miinus, mutta täällä ei oo. Mutta tää Gaussin pulssihan on parillinen funktio, eli sille pätee, että st on s miinus t:stä. Jotenka mä voin ihan hyvin laittaa tonne miinuksen. Ja nyt mä lähden Fourieriin muuntamaan tätä. Derivaatan Fourierin muunnos oli i2πfl kertomista, eli i2πf kertaa iso s f:stä, kun tämä Fourier muunnetaan. Ja nyt kun me Fourier muunnetaan tämä lauseke, sovelletaan sitä dualisuussääntöä, otetaan toi yksi per i t toiseen tuohon yhteiseksi tekijäksi. Nyt mulla on tuossa miinus i 2 pi t kertaa toi s miinus t:stä dualisuuslauseketta. Sanoo, että kun tämä näyttää melkeinpä derivaatan Fourierin muunnokselta, niin kun sovelletaan Fourierin muunnosta, saadaan, että d derivoidaankin f:n suhteen nyt sitten siitä s f:ään. Eli nyt päästiin tämän näköiseen lausekkeeseen. Ja tätä me voidaan vielä vähän tästä editoida. Jaetaan s:llä, tuolla s f:llä tätä lauseketta. Eli kirjoitetaan, että d s f jaettuna sf:llä ja kerrotaan toi i t toiseen tuolta tälle puolelle, i kertaa i on miinus yksi, eli i toiseen on miinus yksi, saadaan miinus 2 pi f t toiseen ja df. Nyt meillä on tämän näköinen funktio, mikä meidän pitäisi integroida. Integroidaan molemmat puolet. Tästä tämä on logaritmi ln s f:stä. Tämä me integroidaan f:n suhteen. Täällä tulee miinus pi f toiseen t toiseen plus joku vakio c. Ja nyt korotetaan e-potenssiin jo nämä molemmat puolet, eli tänne puolelle jää sf ja täällä on exp miinus pi ft toiseen kertaa joku k, ja tämä k on sama kuin e-potenssiin c, joka on joku vakio, joka on vaan nyt suurempi kuin 0. Ja nyt tämä vakio meidän pitäisi selvittää. Ja se me saadaan nyt siitä Rayleighin energiateoreemaa soveltamalla. Jos katsotaan sen Gaussin pulssi,
energia saadaan, kun aika-alueessa integroitiin sen pulssin yli, se oli ax minus pi t per t toiseen. Ja tää neliöitiin. Saatiin ton näköinen lauseke. Ja toisaalta tämän pitäisi olla yhtä suurta kuin tuo meidän, kun tämä Fourierin muunnos, niin itseisarvo neliöidään. No huomioidaan ensinnäkin, että tämä on reaalinen. Eli sen itseisarvon neliö on sama kuin tuo neliöitynä. Tulee k toiseen. X miinus 2 pi f t toiseen. Ja nyt tehdään sitten, nämä näyttää niin samanlaisilta, niin tehdään muuttujan vaihdos. Sanotaan, että f kertaa t on sama kuin joku tau per t, josta seuraa, että f on tau per t toiseen ja df on silloin d tau t toiseen. Jolloin siis tämän paikalle tänne, tämä oli siis d tau, tänne tulee t toiseen ja tässä mulla on tau per t toiseen. Eli tämä on muuten ihan samannäköisiä lausekkeita, paitsi että täällä on a toiseen ja täällä on k toiseen, t toiseen, eli a on yhtä suuri kuin k per t, eli k on a t. Ja nyt me ollaan saatu ratkaistua sen Gaussin pulssin Fourierin muunnos. Eli kun k on paikalle sijoitetaan a t, niin saadaan, että tämä on a t x minus pi f t toiseen. Ja tämä oli siis se Fourierin muunnos tolle Gaussin pulssille. Siinä me päästiin soveltamaan näitä kolmea kaavaa. Derivaatan Fourierin muunnosta, duaalisuuslauseketta ja Rayleighin energiateoriaa.